Joo, meikäläinen ja tervetuloa. Elikkäs tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan vähän Mindplexissa tosta tosissaan. Ja mä lupasin tässä kuvata viime videoksi, mutta siinä tapahtui silleen, että mulle ei nyt vaan ollut kiinnostusta yrittää. Okei, tässä on viimeisin kommentti tullut varmaan 3 tuntia sitten. Eli hyvä, että tein tänään vasta, koska tuossa on muutama kysymys. Ensimmäinen kysymys. Kuinka vanha oot? Mä olen tosissaan 15-vuotias ja mä oon syntynyt 2002. Sitten seuraava. Missä asut? Mä asun Mitäs mä tän selitän? Mä en halua liikaa antaa info. Missä mä asun? Mä asun Suomessa. Tän niinku enempää mä en suostu kertoa oikeesti. Mikä on sun oikea nimi? Daniel. Kyllä. Siis mä en tykkää sanoa mun oikeet nimi. Siis mä en tykkää sanoa mun omaa nimeä ollenkaan. Oman suuhun se kuulostaa vaan tosi... Tai niinku oman korvaan se kuulostaa tosi tyhmälle. Kun ite sanoo se. Se ei sovi mun suuhun se nimi. Okei. Tuo kuulosti lievästi herralle. Vasta rehellisesti toisin kuin viime kerralla. Ne vastasin aika rehellisesti kuule. No itse asiassa aika 100% rehellisesti. Seuraava kysymys tulee olemaan... Tai toi oli Juha Makelalta. Sitten seuraava kysymys on semmoiselta henkilöltä kuin Atte Hyvärinen. Se kysyy, että voitko tehdä bridgesi? Sori, jos kirjoitin väärin. Et kirjoittanut itse asiassa väärin. Ja voin mä tehdä bridgesiä. Kyllä, se on ihan kiva peli loppujen lopuksi. Tuleeko se 300 spessua tee Karri PvP? Karri, sä tiedät tän. Älä kysele, kun mä en voi vastata tähän. Okei, kaikki tietää. Mä teen siis tosissaan, kyllä mä teen jonkunlaisen spesiaalin siitä. Ja mä oon ruvennut kuvasta ja jotkut, jotka seuraa mua IG:ssä, joka on siis official, että semmoseen PvP, niin tietää, että mikä siitä sunne tulee, jos osaa yhtään päätellä. Ja seuraava kysymys on, monta FPS sun kone pyörittää tällä hetkellä? Ja sit siinä ei ole minkäänlaista pilkkoa ilman rekordia. Nyt siis tällä hetkellä mun FPS tässä mapissa on 25, kun mä kuvaan. Normaalisti mun kone pyörittää semmoiset 60-65 FPS. Riippuu tosissaan päkistä ja mopista ja kaikesta. Tee lisää, sä et kysynyt mitään. Nice, GG, säkä et kysynyt mitään. Ja siis toi Lexa Y täältä. Vitsi mä en osaa. MP eka kommentit, no hyi. Vitsi mä oon huono. Lol. Olikohan siinä kaikki kysymykset jo? Lol. Se oli nopeeta. Se oli oikeastaan aika nopeeta. Mulla ei kauheasti noita kysymyksiä nyt tullut. Mut kiitos kaikille, ketkä kysyi jotain. Ja pelataan tää loppu. Joo, se oli viimeinen. Mä voin sammuttaa nyt mun tabletin tosta. Katoin ne tabletit tosta vierestä, sen takia se oli vähän vaikeeta. Mut joo. Mä en sitten emmeeksi katsoa, että kelto MP eka kommentit tuli. Mutta voitte itsekään katsoa, jos teitä kiinnostaa. Joo. Sitten mä voisin niinku vastailla muutamaan niinku FAQ, eli Frequently Asked Questions. Vitsi, englanti on hirveen vaikeeta. Sekä ei sopi mun suuhun. Mikä ei sopi mun suuhun? Kakka. Sopii mun suuhun. Se sopii tosi hyvin. Sharpness sieltä. Mulla on aika vähän levelin näköjään. Projectile Protto, otetaan tähän Projectile Protto. Vedetään housuihin Projectile Protto myös. Eipähän oteta mun mielestä Bubista damagea. Mun mielestä meni silleen. Hetkinen! Goddammit. Ahan inviä koko ajan. When you suck so much. Tiedätkö kuinka ärsyttävä se on, kun sä puhut? Ei kun rodaat mua koko ajan. Se on nyt aika ärsyttävä. Missä on seuraava? 42 blokkia suoraan eteenpäin. Se on menossa sinne ylös. Niin, frequently asked questions. Esim. Tällainen, että... Mitäs mä keksisin? Mitä multa on kysytty monta kertaa?
Miksi teet niin paskoja videoita? Koska mä oon paska ihminen. Okei. Okay. Seuraava kysymys. En mä oikeasti keksi, mitä kaikkea kivaa muuta kysytty. Itse asiassa, hei, äkki päälle. Niinku huomasin vaan sivusilmällä, kun et sieltä tulee joku, koska mä oon sille äkki päälle takaisin. Kerkesin. Häh? Mietit, minne ne aerogengit hävisi. Prottu niihin. Ja chestplettiin. Prottu myös nais. Vain kypärä jaksa enchantalla. Ruokakerma. Olipas muuten tylsä kuvetaan video. Kokeillaan joskus myöhemmin uudelleen. Mutta joo. Hei, mehän voitais tää arroveita. Varmuuden vuoksi. Ja mut on ihan skypessä setuppia yksi ihminen kysely. Mä en muista sen nimeä, sori. Setup-videota. Milloin semmoisen voisi tehdä? No se voisi varmaan tehdä sitten, kun mä saan sen uuden koneen. Ja jos mä saan jotain muutakin juttu. Niin sitten. En tiedä. Viimeistään silloin, kun mä saan sen uuden koneen. Tai ainakin silloin semmonen on tulos. Lol. Vitsi, mä oon huono. On kakke. Paremmat kamat. Ohoho! Vitsi, se oli muuten lähellä. Tai en mä tiedä, oliko se lähellä, mutta mä ainakin pelästyin. Missä muuta. 118 blokkeja tänne päin. Katso DM. 77 vielä. Tää oli ensimmäinen yritys, kun mä koitin niinku kuvata. Olipas muuten helppo peli. Jos tää ei nyt häkkää, niin tää pitäis mennä ihan se hyvin. Joo, te varmaan haluatte lisää Skywars-videota, mä en tiiä. Itse tää silmät peittyy tässä paikassa, kun on kauniit hienot silmät. Okei! Okay. No se oli ainakin fight. GG, kiitti kun katsoit tätä matsia. Jos tykkäsit, jättäkää tykkäys. Ja se olisi seuraava videoon asti. Ciao!